Huomenta vaan kaikille munkin puolesta. Ihan ensiksi pahoittelen vähän tätä mun ääntä. Mä vielä vähän parantelen tuosta perinteisestä ensilumiköhästä. Tosiaan mä oon Sakki ry:n puheenjohtaja, mikä meinaa sitä, että mä edustan kaikkia Suomen ammattiin opiskelevia, eli toisen asteen opiskelevia. Ja kuten niin kuin terveydenhuollon ammattilaisena tiedätte, niin varsinkin me ollaan aika riskialueella aika monessa eri terveystilastoissa. Mä ajattelin ihan ekana aloittaa ihan henkilökohtaisella kokemuksella terveydenhuoltopalveluista. Silloin kun mä olin vielä amiksessa, meille sanottiin, että meillä on, kun me tullaan opiskelemaan, niin jokaiselle tehdään niin kouluun tulotarkastus. No, mä taisin olla 2,5 vuotta siellä koulussa ennen kuin mulle tehtiin tämä kouluun tulotarkastus. Tämä oli sitten selitettiin sillä, että on hirveästi opiskelijoita ja on vajaiset resurssit terkkareilla, että ei pystytty ottamaan nopeammin. Ymmärrettävää. Resurssit on vähäiset. Ja kun on vähäiset resurssit, niin sillä ei ihan hirveästi, tavallaan ilman resursseja ei voi tehdä tehokkaampaa hommaa. Tästä myös toinen esimerkki, että mä oon sairastanut migreeniä 4-5 vuotta noin. Ensimmäisen tutkinnon aikana niin kävin terkkarilla puhumassa, että tämmöinen juttu on, ja hänen kanssaan sitten sovittiin, että katsotaan sitten migreenilääkkeet, ja se on sitten sillä selvä. No, kävin sitten hakemassa lääkkeet, ja niillä mentiin sitten seuraavat 3 vuotta. Ja vähän ihmettelin, että eikö tässä oikein ole niin kuin mitään muuta ratkaisua, että mä sit syön lääkkeitä koko loppuelämäni. No, sitten menin työtulotarkastukseen ja siellä sitten juteltiin vähän enemmän. Ja sitten todettiin, että hei, että sulla on huono näkö, että sen takia sulla on pääkipeä. Että mun mielestä tämä oli vähän hassua, että siinä meni näinkin monta vuotta ennen kuin tavallaan huomattiin, että mikä se on se ongelma. Ja tämä oli kaikki sen syytä, että ei päästy sitten juttelemaan tarpeeksi laaja-alaisesti niistä mun ongelmista ja mistä se migreeni mahdollisesti johtuu. Eli kun on se aika, mitä voi olla terkkarilla, se on vähäinen, niin silloin ei pysty katsomaan myös sitä opiskelijan niin kuin terveyttä niin holistisesti kuin se voisi. Tähän kanssa vaikuttaa se, että kun terkkarin aikoja on niin vähän käytössä tai varattavissa, niin aika monessa koulussa ja oppilaitoksessa on mahdollisuus myös mennä, niillä on avoin vastaanotto. Että on se tunti, puolitoista kerran päivässä tai kerran viikossa, ja sinne voi sitten mennä, jos ei ole varannut vaikka aikaa. No, meidän koulussahan se oli sitten niin, että meillä on niitä opiskelijoita kuitenkin sen verran, että silloin kun oli se 1,5 tuntia, niin siellä oli yleensä ihan hirveät jonot, ja eikä sitten päässyt puoletkaan käymään siellä sen avoimen vastaanoton aikana. Ja sitten kun siellä pari kertaa sen istui sen 45 minuuttia odottamassa turhaan, niin ei sitä mennyt sitten enää seuraavalla kerralla. Tämä avoimen vastaanoton merkitys on todella suuri. Et varsinkin toisella asteella, kun ne opiskelijat saattaa olla 15-16-vuotiaita, niin jo pelkkä se kynnys, että sä varaat sen ajan, niin se on jo suuri. Joten se, että sä pystyt menemään terkkarille ihan varaamatta aikaa 3 viikkoa etukäteen, niin se voi olla se yksi ainoa syy, että saatko sä sitä lääkettä tai saatko sä sitä hoitoa, mitä sä tarvit. Sitten myös se, että kun sitten yrittää varata sitä aikaa, niin on tietyissä oppilaitoksissa on myös se rankingi, että jos on akuutti asia, niin sä pääset nopeammin tavallaan sinne terkkarin pukeille tai lääkärin pukeille. Niin tämä nyt sitten vaikuttava siihen, että jos on paljon opiskelijoita, joilla on akuutti juttu, niin sitten ne ei niin akuutit jutut jää vähemmälle huomiolle. Ja mun mielestä tämä on tosi vaarallinen idea, mikä iskostetaan jo toisella asteella. Eli se, että jos sulla ei ole akuuttia hätää, niin sä et saa aikaa terkkarille. Sun vaiva ei ole niin tärkeä, että sä tarvit heti sitä aikaa. Ja kun miettii, että nämä meidän opiskelijat menee työelämään,
Mitä tämä aiheuttaa meidän ammattilaisille, työssä käyville ihmisille, jos niille heti nuoresta asti sanotaan, että hei, jos sulla on akuuttia aikaa, niin turha mennä sinne terkkarille. Toinen on myös se, että kun me ollaan opiskelijoita, me ollaan nuoria, me tarvitaan tosi paljon ohjeistusta siihen, että missä on ne palvelut, mitä me tarvitaan. Eli jos me mennään terkkarille ja se sanoo, että joo, että ehkä sun pitäisi jutella jonkun kanssa, niin kuin psykologipalveluita, niin jos meille ei tule sitä puhelinnumeroa tai sitä, että katsotaan yhdessä missä tai mistä sä voit varata sen ajan, niin se kynnys lähtee itse etsimään tai se taito, että pystyy itse löytämään sen puhelinnumeron tai sen ihmisen, jolta saa sen apua, on tosi suuri. Eli se, että se ohjeistus, mitä me saadaan myös siltä terkkarilta, pitäisi olla niin kädestä pitävä, että se oikeasti saa sitä apua. Koska ei sillä muuta tavallaan, vaan lopputuloksella on väliä, että se opiskelija saa sitä terveydenhuoltoa. Tässä on mun terveiset toiselta asteelta. Kiitos. Kiitoksia Jasmiina ja mukavaa, että pääsit tulemaan, vaikka oli vähän haasteellista flunssan jälkeen. Tässä tuleekin nyt sopivasti liikuntaun on niin lyhyitä puheenvuoroja, niin saadaan tässä alussa oikein nousta moneen kertaan ylös. Seuraavaksi pyydän sitten Turkka Sinisalo tänne Suomen ylioppilaskuntien liitosta. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Mulla on ilmeisesti esityskin siellä jossakin mukana. Eli todellakin olen Turkka Sinisalo Suomen ylioppilaskuntien liitosta ja toimin Suomen ylioppilaskuntien liitossa sosiaalipoliittisena sihteerinä. Vastaan siellä opiskeluterveydenhuollon asioista myös omalta osaltani. Sen verran tähän alkuun on ehkä pakko kommentoida ajankohtaisia asioita, joita STM:n ylijohtaja myös toi esille ilman, että menee näihin vähän suurempaan tulevaisuuden kuvan maalailuun ja semmoisiin ehkä isompiin toiveisiin. Sonja Samokista taas kertoo ne back to basics jutut korkea-asteelta enemmän, mitä huolia meillä on. Mutta sen verran pakko sanoa, että me ollaan tehty töitä myös sen eteen ja ollaan iloisia, että sosiaali- ja terveysministeriössä on jaettu se tavoite, että opiskeluterveydenhuollon tulee olla valinnanvapauden ulkopuolella. Siinä on ne omat haasteensa, jota kohdataan oppilaitosyhteistyössä, jota kohdataan nuoriin liittyvissä terveyshaasteissa, että ollaan nähty tärkeäksi, että tämä on järjestetty sillä tavalla, että julkinen sektori kantaa siitä sen ensisijaisen vastuun tulevaisuudessakin. Sitten on mentävä meidän erityiskysymykseen nopeasti, eli tuohon ylioppilaiden terveydenhoitosäätiön asemaan. Me ollaan pidetty tärkeänä, että YTHS toimivana opiskeluterveydenhuollon toteuttajana säilyy ja voi jatkossakin toteuttaa tehtävänsä, jotta ammattikorkeakouluopiskelijat myös siellä on mukana ja että rahoitus turvataan nykyisellä tasolla ja että opiskelijat, jotka on Suomen pienituloisin väestöryhmä kaiken kaikkiaan, haluavat myös itse olla rahoittamassa omaa opiskeluterveyttään ja itse asiassa tekevät sitä tänä vuonna melkein 9 miljoonan euron edestä, niin sekin pitäisi olla osa tätä kokonaisuutta, tämän terveyden sote-järjestämisen kokonaisuutta. Ja pitäisi katsoa, että ei se 9 miljoonaa aika turha raha ole, kun se menee suoraan opiskeluterveydenhuollon edistämiseen. Mutta mennään nyt näihin mun teemoihin, että mitä mä nostan esille. Ensimmäisenä haluan vähän ravistella. Puhutaan paljon digitaalisesta terveyspalvelusta ja omahoidosta. Se on nyt tulossa. Mutta minne se on ensimmäisenä tulossa? Se on tulossa nuoriin sukupolviin, se on tulossa opiskelijoihin. Opiskelijat on kaikkeista näppärämpiä käyttämään niitä laitteita, niitä mahdollisuuksia, joita digitaalinen terveys tuo tullessaan. Mä oon maininnut tässä digitaalisen terveydenhuollon uranuurtajan Erik Topolin ja hänen teoksensa Creative Destruction of Medicine. Ja hän kertoo siitä, että miten tulevaisuudessa ei tarvitse joka kerta mennä lääkärin vastaanotolle, vaan että älypuhelinta voidaan käyttää entistä tiiviimmin mukana terveydenhuollon kehittämisessä, ja varsinkin ennaltaehkäisyssä ja siinä, että ihminen seuraa itse omaa terveyttä. Tärkeintä on myös se, että tämä tulee muuttamaan terveydenhuollon ja etenkin opiskeluterveydenhuollon, jossa kyse on ennaltaehkäisystä, niin sitä suurta
kuvaa, että mitkä ammattiryhmät on tärkeitä siinä työssä. Terveydenhoitajan pitäisi nyt olla se ensimmäinen ja tärkein tekijä opiskeluterveydenhuollossa, johon ensimmäisenä otetaan yhteyttä, mutta tämä tulee entistä enemmän vahvistamaan sitä roolia, mitä terveydenhoitajilla tulee olemaan sen tiedon tulkitsijoina ja siinä apuna, että miten tätä sun omaa terveysdataa tullaan tulkitsemaan. Ja se, että opiskelijat, jos miettii, että muut kansalaiset on aktiivisia oman hoidonsa kehittämisessä, tekee sitä, niin opiskelijat tulee olemaan sitä aivan varmasti ja todella paljon. Niin tämä mahdollisuus kannattaa hyödyntää ja kysymys kuuluu, että miten opiskeluterveydenhuolto voi vastata tulevaisuudessa tähän haasteeseen. En tiedä, mutta onneksi me mietitään sitä myös tänään sähköisten palveluiden osalta laajemminkin myöhemmin puheenvuorossa. Sitten pitää nähdä, että opiskeluterveydenhuolto ei ole ainoastaan yksinäinen saareke. Tässä on piirretty hieno kuva viime syksyltä, kun perehdytin meidän uutta hallituksen jäsentä, että mitä kaikkea, mitä opiskelija hyvinvointiin vaikuttaa, niin mitä kaikkea sieltä löytyy ja mistä paikoista. Tämäkään ei ole mitenkään täydellinen vielä. Ja yritin esittää, että tämä on oikeastaan aika monitulkintainen kokonaisuus, tämä ylioppilassoteukko tässä kokonaisuudessa. Mutta se, että tämä kokonaisuus toimii tulevaisuudessa huomattavasti paremmin, niin se vaatii toimenpiteitä. Ja mietitään esimerkiksi sitä opiskelijaa, joka tulee korkeakouluun, pääsee sinne sisälle, saa opiskelija-asuntosäätiöstä oman huoneen, sitten ei saa opintojaan käyntiin, ei kiinnity opiskeluyhteisöön, mutta kuitenkin ilmoittautuu läsnä olevaksi, ei välttämättä saa opintopisteet ihan hirveästi kasaan aikanaan, mutta se, että kuka tämän ihmisen nappaa ja kenen vastuulla se on ja mikä on opiskeluterveydenhuollon rooli tässä, sehän on nähty, että se ei ole se OTH-rooli tulla siihen, vaan se ennaltaehkäisy on se tärkeämpi rooli. Mutta tässä on myös se, että miten opiskelija-asuntosäätiöiden kunnallisen sosiaalitoimen, joka nyt tietysti varmaan siirtyy myös maakunnille, miten se vastuu tullaan näkemään ja miten OTH pystyy tukemaan sitä työtä. Toinen asia on sitten se, että potilastietojen tulee siirtyä eri toimijoiden välillä vaivatta opiskeluterveydenhuollosta, muuhun terveydenhuoltoon, muihin palveluihin julkisella, kuitenkin turvallisesti. Siitäkin on ollut viime aikoina uutisia. Sitten oppilaitosyhteistyöhön ja opiskeluyhteisöön. Opiskeluyhteisö on laaja kokonaisuus, jossa varsinkin korkea-asteella on hyvin aktiivisia järjestöjä paikallisesti, oppialakohtaisia järjestöjä, sitten niin kuin kotiseutualueen järjestöjä ja niin edelleen. Miten opiskeluterveydenhuolto voi näkyä näiden järjestöjen työssä ja toteuttaa sitä ennaltaehkäisevää tehtävänsä? Miten parannetaan yliopistoilla olevien opintopsykologien ja sitten opiskeluterveydenhuollon välistä yhteistyötä? Miten siellä tieto liikkuu? Nämä on keskeisiä kysymyksiä. Työryhmät vastaa osittain haasteeseen, mutta se vastaa ainoastaan järjestelmän osalta. Se ei vastaa siihen, että miten se opiskelija arjessa näkyy. Tämä on keskeistä. Sitten viimeisenä. Tämä mun lempiaihe, poliittinen kysymys, mistä haluan aina puhua, kun mahdollisuuden saan. Eli maksuton ehkäisy on semmoinen asia, mistä me ollaan nostettu viime kesänä kannanotto esille Suomen ylioppilaskuntien liitossa. Ja kirjoitettiin siihen, että maksuton ehkäisy on keskeinen seksuaalioikeus. Sitten Aalto-yliopiston taloustieteen professori Pekka Mattila tuli kertomaan, että kaiken näköisiä oikeuksia sitä ilmeisesti nykyään ihmisille ilmestyy ja siihen rahakin tarvitsisi käyttää. Onneksi siitä saatiin myös jatkojuttuja, jotka kertoo, että maksuton ehkäisy on myös niin kuin järkevää, toimii ennaltaehkäisevästi ja pystyy ottamaan niin kuin näitä vähentämään raskauden keskeytyksiä ja säästää kaiken kaikkiaan ja myös seksitautien osalta laskee näitä tartuntojen määriä. Tämä on ollut meille ja myös tiedän, että THL on tätä vienyt eteenpäin, väestöliittoina ja muut, niin keskeinen asia ja halutaan, että tämä tulee myös opiskeluterveydenhuollon vastuulle. Opiskeluterveydenhuollon lainsäädännöllisistä tehtävistä löytyy myös seksuaaliterveyden edistäminen yhtenä keskeisenä roolina ja siitäkin tänään puhutaan. Tiedän, että täällä ei ole päättäjiä niin paljon, mutta tiedän, että te voitte myös paikallisesti tehdä sitä työtä eteenpäin. Kuntavaalit on myös tulossa, ja siellä voidaan paikallisesti viedä tätä asiaa eteenpäin, mutta me toivotaan tietysti, että löydettäisiin valtakunnallisia ratkaisuja, koska se on meidän rooli sitten tietysti. Mutta tässä mun keskeisimmät huolenaiheet.
Kiitoksia, Turkka. Sen verran tässä ilmoitan, että Elli Luukkainen Suomen lukiolaisten liitosta ei tänään päässyt nyt tulemaan, tuli yllättäen este, mutta seuraavaksi sitten ammattikorkeakouluopiskelijoiden ääntä meille tulee tuomaan Sonja Raitamäki, ole hyvä. Hei kaikki, olen Sonja Raitamäki, Suomen opiskelijakuntien liiton varapuheenjohtaja, olen vastannut tänä vuonna myös opiskeluterveydenhuoltoon liittyvästä vaikuttamisesta ja olen täällä siis ammattikorkeakouluopiskelijoiden äänenä. Ja tosiaan ammattikorkeakouluopiskelijoiden terveydenhuolto ei ole kovin hyvällä tolalla ja aika paljon se johtuu siitä, että resursseissa on puutteita, niin koitan olla liikaa nostamatta sitä ja ehkä enemmänkin niitä asioita, joihin te myös ammattilaisina voitte vaikuttaa siellä omassa opiskeluterveydenhuollossanne. No ehkä ensimmäisenä kuitenkin haluan vielä vaan muistuttaa, että AMKI-opiskelijat haluaisivat kovasti myös YTHS:n piiriin, koska ollaan huomattu tuolla yliopistopuolella, että ne palvelut toimii hyvin ja nähdään, että ja myöskin tutkimustulot osoittaa, että ne toimisi myös ammattikorkeakouluopiskelijoille, niin sen takia halusin vielä tuoda tämän tähän, että se on edelleen meidän tavoitteena tässä sote-uudistuksessa. Mut seuraavana asiana nostaisin tämän tiiviimmän yhteistyön opiskelijoiden kanssa terveemmän opiskelijakulttuurin edistämiseksi. Niin kuin tiedetään, niin opiskelijakulttuuri ei aina ole ehkä sitä terveemmästä päästä, koska sieltä on paljon opiskelijabileitä. Ja erityisesti AMKI-opiskelijoilla on yliopisto-opiskelijoihin verrattuna myös enemmän alkoholin käyttöä, tupakointia ja uhkapelaamista, jotka tietenkin liittyy tämä päihteen käyttö vahvasti tähän opiskelijakulttuuriin. Niin se, että miten saataisiin niitä asenteita muutettua siellä opiskelijakulttuurissa, vaatisi opiskeluterveydenhuolta yhteistyötä siitä opiskelijoiden kanssa. Ja se, että se vaatii sitä, että opiskeluterveydenhuolto tapaa sekä opiskelijajärjestöjä siellä paikallisella tasolla, että niitä yksittäisiä opiskelijoita, jotta niitä asenteita saadaan muutettua. Ja myöskin sen on huomattu ja havaittu, että ne ammattikorkeakoulut, jotka osallistaa opiskelijoita päätöksentekoon, toimii paremmin kuin ne, joista ei tehdä, niin uskon, että opiskeluterveydenhuollon osalta mä myös voisi toimia, että ne opiskeluterveydenhuollot toimisi paremmin, joissa opiskelijoita osallistetaan enemmän sinne niin kuin toiminnan kehittämiseen. Sitten haluan nostaa mielenterveyspalvelut tässä kohtaa. Siitä puhutaan tänäänkin myös paljon, mutta se on selkeästi ollut sellainen teema ja huoli, mikä on meidän kentältä noussut. Eli ne meidän paikalliset opiskelijakunnat, kun kyselen heiltä, että mikä on teidän suurin huoli tällä hetkellä, niin he sanoivat, että ne mielenterveyspalvelut ja se puutteellisuus niissä, että tiedetään, että niissä on vajavaiset resurssit, mutta se, että miten me voitaisiin muuten niitä edistää, niin sitä aloin tässä vähän myös pohtia, että onko se pelkästään ne resurssit, mikä on se ongelma. Niin tässäkin kohtaa voitaisiin nähdä se yhteistyö sinne korkeakouluun voisi olla olennaisessa osassa, varsinkin nyt kun on tehty paljon koulutusleikkauksia ja ammattikorkeakoulujenkin rahoituksesta on lähtenyt se tässä parin hallituskauden aikana 25%. Ja tiedetään, että helposti se viedään ensimmäisenä sieltä tukipalveluista pois, eli esimerkiksi opintopsykologeista, jotka voisivat taas suoraan näkyä opiskelijaterveydenhuollossa, kun sitä palvelua ei saada sieltä, mistä se pitäisi saada, niin sitten sitä koetaan hakea jostain muualta, ja opiskeluterveydenhuolto voi olla se luonnollinen paikka, niin se oppilaitosyhteistyö tässäkin kohtaa voisi olla olennaisessa osassa, että opiskeluterveydenhuolto myös veisi sitä viestiä niiden tukipalvelujen tärkeydestä sinne korkeakouluihin, jotta ne ei olisi ne palvelut, joista ensimmäisenä leikattaisiin, ja myöskin, että miten se ammattikorkeakoulu voisi muulla tavalla lisätä ja tukea sitä opiskelun etenemistä ja opiskelijan arkea siellä, ettei niitä mielenterveyspalveluita tulisi niin voimakkaasti. Sitten nostan vielä tämmöisen kokonaisvaltaisuuden. Eli niin kuin tiedetään, niin se opiskeluterveydenhuollon tehtävä on se, että se koordinoi sen opiskelijan kokonaisvaltaista terveydenhuoltoa. Mutta tiedetään, että tällä hetkellä sekään ei oikein toteudu tällä kunnan järjestämällä opiskeluterveydenhuollolla esimerkiksi puutteellisten järjestelmien takia. Sen takia suun terveydenhuolto ja opiskeluterveydenhuolto ei pysty koordinoimaan keskenään, mikä olisi tietenkin tosi tärkeää, kun puhutaan vaikka syömishäiriöistä, jotka näkyy selkeästi suussa, mutta sitä apua tarvitaan myös muualla, niin se koordinointi siellä opiskeluterveydenhuollossa, että se pystyisi seuraamaan sen opiskelijan koko terveydentilaa, olisi erittäin tärkeää. Ja tähän ehkä nostaisin myös sen, mihin pystytään vaikuttamaan, niin tällä hetkellä yhteiset korkeakoululiikuntapalvelut on kehittynyt tosi paljon, ja AMKI-opiskelijat tutkitusti kaipaisivat lisää ohjausta ja tietoa
esimerkiksi just liikunta, mitä voi sitä liikuntaa ja sitä terveempää elämäntapaa ja esimerkiksi painohallinnassa. Ja nämä on sellaisia asioita, mitä voisi ehkä siellä, se ammattilainenkin voisi tutustua niihin korkeakoululiikunnan palveluihin ja ottaa sieltä ehkä niitä, että miten hän voisi sitten viedä sitä viestiä myös niille opiskelijoille, jotka kaipaa sitä ohjausta näissä asioissa. Ja samaten esimerkiksi stressin hallinnassa ja tällaisessa ajankäytöllisessä asioissa tarvitaan myös paljon tukea tutkitusti, joka löytyy siis korkeakouluopiskelijan terveystutkimuksessa, jonka YTHS tekee. Ja sieltä nousee se, että ammattikorkeakouluopiskelijat tarvitsevat tukea näissä asioissa. Ja se, että miten sitä opiskeluterveydenhuolto voi tukea, niin sitä voisi ne ammattilaiset ja opiskelijat yhdessä miettiä, että miten me pystytään edistämään näitä asioita ilman niitä resursseja, joita valitettavasti ei ole kauheasti saatavilla. Että miten sen yhteistyön kautta ja myöskin, että löydetään niitä muita tahoja, esimerkiksi muita järjestöjä, joita kautta voitaisiin saada tätä apua tämmöisiin stressin hallintapalveluihin. Mutta tässä oli tämmöiset muutama asia, joita halusin nostaa, että miten te ammattilaisina voitte auttaa ja edesauttaa ja ennalta, lisätä ennaltaehkäisevyyttä sinne opiskeluterveydenhuoltoon niistä puutteellisista resursseista huolimatta. Ja tuosta löytyy mun sähköpostiosoite ja Samokin ja mun Twitter, että voitte käydä sitten seuraamassa ja katsoa, että mitä tänäänkin twiittaillaan tästä päivästä. Kiitos. Kiitoksia Sonja. Ennen seuraavaa esitystä meillä on tässä nyt 5 minuuttia aikaa, että olisiko näille opiskelijajärjestöjen edustajille jollekin joku kysymys tai toive sinne opiskelijoille päin. Joo, olen Ritva Partinen STM:stä ja kiitos teille. Nämä oli tosi hyviä puheenvuoroja. Mä olisin kysynyt, että millä tavalla te teette järjestönä yhteistyötä? Ja mä ajattelen, että niin kuin kaikkien tasojen opiskelijoiden niin kuin ääni tulisi kuuluville, että onko teillä jotain sellaista yhteistyöfoorumia? Hyvä kysymys. Erityisesti Syllin kanssa, eli Ylioppilaskuntien liiton kanssa, SAMOK tekee tiivistä yhteistyötä esimerkiksi tämän opiskeluterveydenhuoltovaikuttamisen kanssa, koska meillä on todella selkeä yhteinen tavoite siitä, että YTHS-palvelut pitäisi laajentaa, niin me tehdään viikoittaista ja melkein päivittäistä yhteistyötä siinä, miten me tavataan päättäjiä ja pyritään vaikuttamaan siihen, että saadaan näitä asioita eteenpäin. Ja toisen asteen kanssa käydään aktiivista keskustelua tietenkin siinä, me tietenkin halutaan myös korkeakouluissa, että ne opiskelijat, jotka tulee meille, olisi jo niin kuin oppinut esimerkiksi stressinhallintakeinoja, olisi hyvä terveydentila ja oppineet käyttämään sitä opiskeluterveydenhuollon niitä palveluita, niin sitä kautta totta kai viedä sitä viestiä myös, että toisen asteen opiskeluterveydenhuoltopalvelut on tärkeitä ja käydään myöskin siitä aktiivista keskustelua aina. Ja myöskin kun nytkin kun on laustu sote-asioista ja laittu lausuntoja, niin ollaan keskusteltu siitä, mitä asioita voitaisiin nostaa niihin yhteisiin lausuntoihin. Ainoastaan yhden asian haluaisin tähän lisätä. Tuossa keväällä nostettiin esille yhdessä kaikkien opiskelijajärjestöjen kanssa se, että mikä on opiskeluterveydenhuollon resurssointi kokonaisuudessa, mikä sen tulevaisuus sote-uudistuksessa on ja juurikin kysymys tästä valinnanvapaudesta. Niin siinä päästiin kaikki tekemään hyvää yhteistyötä ja aina kun me jaetaan yhteiset tavoitteet, mikä on aika usein, niin niistä asioista me myös yhdessä toimitaan. Kiitoksia. Tehdään niin, että siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Ja